Suomen pääkaupungissa Helsingissä, tarkemmin sanottuna arvostetussa kulttuuri- ja käsityöläiskaupunginosassa Kalliossa sijaitseva One Eye Tattoo Studio tunnetaan iloisista ja veijarimaisista omistajistaan. Tatuojina ja omistajina tässä maanmainiossa studiossa puuhastelevat One Eye Pete sekä Helläkäs Jarva. Pojat ovat valmiina toteuttamaan asiakkaiden villeimmätkin unelmat tatuointien suhteen. Lisäksi studiolla työskentelee silmän ilona Miila, joka saa kyllä karummankin kaverin silmäkulmaan kyynelvirran. Tärkeinä asioina liikkeellä pidetään tietenkin asiakkaan viihtyvyyttä, työn jälkeä, hygieniaa ja rock and rollia. Koska kaikenlaisia helppoheikkejä on liikenteessä, toivotammekin kaikki katsojat tervetulleeksi paikan päälle todistamaan tämän ihmeellisen liikkeen olemassaoloa. Liikkeessä on myös aina tarjolla keskinkertaista automaattikahvia.